myöskin painavaa sanaa siitä, mitä meidän isämme ja äitimme ovat uhranneet. No niin, ja sitten tervetuloa. Ja sitten Unkarin lipusta tarinaa. Hyvä yleisö, tämä on Unkarin lippu ja siitä kerrotaan nyt. Kyseessä on siis tosiaan Unkarin lippu, ei Syyrian lippu, ei Iranin lippu, vaan Unkarin lippu. Tosiaan joo, että Unkari on jätetty ihan yksinään sinne eturintamaan taistelemaan tämän pakolaiskriisin kanssa. Ja heillä on juuri oikea asenne tämän suhteen. Rajat on kiinni ja todellakin riimakansa Unkarin yli on ikään kuin kävelty siellä. Siellä jouduttu ankarasti suhtautumaan tähän tilanteeseen. Unkari on ikään kuin, me olemme täällä pussin perällä, kuten osuvasti moni on sanonut täällä Pohjolassa, ja Unkari on siellä välissä, jonka yli on kävelty. Ja Unkari on tehnyt oman päätöksensä. Meidän täytyy muistaa, että nämä ovat kansallisia asioita. Me teemme omat päätöksemme niin Suomessa kuin muualla. Ja seuraava puhuja, 2-3 minuuttia. No niin, ainoa mitä mä haluan sanoa tähän näin, mun isäni taisteli 5 vuotta, 6 kuukautta, 22 päivää. Talvisota jatkosota. Hän taisteli sen takia, että meillä on itsenäisiä. Meillä on oma maa, missä me saadaan vittuilla niin rauhassa vanhemmille ja muille. Otetaan muille. Jos hän tietää tämän, mitä nyt on käynyt, ja hän kääntyisi rauhassa. Häntä harmittaa helvetin paljon tää homma. Että me on myyty itseämme. Me on rikottu se, mihin me luotettiin, toivottiin, haluttiin ja toivottiin oikeasti. Tää on mennyt niin väärin, tää on niin ketua tää homma. Mä ymmärrän pakolaisia, mä ymmärrän, että pitää olla oikea luokka kyllä tulla. Ei tulla tänne niinku Venäjällä vaan ottamaan rantaa ja ollaan taas täällä. Ymmärsin kumminkaan, mä ihmisten pitää piirtää Suomea on mennyt. Ja on mennyt jo pitkän aikaa. Näin. Ei mulla ole sen kommentaa. Kiitos vielä. Kiitoksia näistä painamista. Jälleen ja sitten seuraava puheenvuoro. Ja muistellaan, että ne, jotka ovat ottaneet miestä väkevämpää tänään, niin eivät puhu tällä lavalla. Tänne otetaan vain järjestys poliisin ohjeen mukaisesti sellaisia, jotka puhuvat selvinpäin. Ne, jotka ovat viihteellä, niin ne sitten ovat viihteellä. Arvoisa yleisö, seuraava puhuja on kaupunginvaltuutettu Maarit Tuomi. Kiitoksia ja hyvää aamupäivää kaikille. En ensin ajatellut puhua, mutta muutin nyt sit mieleni, koska isänmaan asia on niin tärkeä. Ja olen täällä on täällä ison tuomiolipun kanssa paikalla. Ja siis olen perussuomalaisten kaupunginvaltuutettu ja perussuomalaiset kannattaa on sen hallitsemattoman maahanmuuton vastaan. Ja nyt tämä tilanne täysin niin ryöstäytynyt kädessä. Meillä ei tule kotiuttaminenkaan onnistumaan mitenkään tällaisilla pakolaismäärillä. Me ollaan täysin niin liemessä näiden pakolaisten kanssa nyt ja tulevaisuudessa. Jos me ei saada sitä palautussopimusta Irakin kanssa neuvoteltua. Timo Soinihan on parasta aikaa. Polttakaa se Soini sinne saakka! Poliittisesti ratkastua. Vasta! Turhaa läksyttämistä vaan! Soini kääntää takkia! Jos perussuomalaiset ei olisi hallituksessa, niin miettikää minkälainen tämä tilanne olisi. Ihan yhtä perseellä! Eduskunta tyhjä, perkelee! Viha ei kannata tässä asiassa. No mitä tässä pitää väliajana vaihtoa? Pois hallituksesta!
Säästetäänpä nyt niitä huutoja siellä, eli kuunnellaan puhujia tässä vaiheessa edelleen.